Oi joo. En nyt vielä Suomessa. Joo. Me viitti kalasta ylärinnasta. Joo, kuule tällä. Tarkoitatko tätä vilkkusta salamalla? Miten se on varmaan vaahdista. Mikä on se Se narukin. Heitä se naruset tyyni. Ihan yksi veri. No vähän saavistaa. Oliko hyvä löydä? Kyllä nopeasti. Ehkä ihan niin nopeasti. Joo, kyllä. Olisiko semmoista kerenä? Sen väreinä. No saa noin kertat kohta, kun ne syö, niin lähtee istumaan. Ja kerrojat. Ja äiti. Äiti ota. Minä me ai niin, sitä ei kattanut. Tänne pääsi nyt Helmeripereenä Junnohaanille vielä. Oliko Helmeri pitää? En tiedä. Hyvä. Milloin mä kerron? Mä oon auton kuljettaja. Hei, oot käynyt siellä asiasta kolmassa, siellä on Laura ja Mikon luona. Siinä koululla. Hyvältä päin tullessa, niin on ennen, vähän ennen joroa. Se näkyy vähän keltainen. Ai näkyy sitten. Pääty vähän. Okei. Ja punainen, mutta joo. Oletko se Mikko on vanha naapuri? Ai niin, nyt täällä on merkkisauna. Merkkisauna, niin on kyllä karpeissa. Tuletko mä ite laittaa? Hoidako ite koirata ite? Se on hirveän hyvä. Autetaanko vielä? Tällä hetkellä. Onko sulla ihan kauhea olo? On. Mä lähden heliseurastaa. Ne pitäisi pitää. Tästä. Mä voin vaan. Mitä tykkäis näkötellä? Tuli kyllä Tätä lipsa. pitää tietää, millaisia puita sinne pitää tuoda lisää, niin nää osaa katsoa liikeristä tuolta, jos tarvii lisää. Ota vielä yksi. Nyt tuli kyllä niin iso vale, että kuhaa. Ainakin joku yksi tupa. Minulla on auto. No poltetaan Tinttu kyllä tupakasta, sitten lähdetään vähän paadettiin. Ai niin. Hyvä. Kuitenkin siellä käydään. Koko ajan.